Joskus harvinaisetkin harrastukset vetävät ihmisiä tervan lailla puoleensa. Karla Knutinpojan jousiaanpojat ry on toiminut Turun seudulla yli 25 vuotta. Hän on tuolla pitkäjousilla ja mistä tässä on niin kyse? Tässä on kyse elävöittämisestä ja harrastuksesta. Elämän tyylistä oikeastaan voisi myöskin kysyä, että mä olen ollut tässä noin 15 vuotta vähän yli mukana ja tämä on asia, mikä on vaan tuottanut enemmän hyvää mielialaa kuin mikään muu. Että en ole koskaan koneita rassannut, mutta puukepin ja narun tuoma symbioosi on vetänyt sit puoleensa monin tavoin. Se oikea historia siellä taustalla. Muutamat 10 000 vuotta kuitenkin historiaa ihan Suomessakin tätä lajia on kuitenkin ollut. Ja ihan tuotu ruokaa kotiin, otettu viholliset pois alueelta. Ja nykyään se on sitten urheiluvälineenä. Ilmeisesti jousien tekemistä harrastetaan aika reilusti. Kyllä, jousen tekemistä on harrastus Suomessa noin 70-luvulta saakka. Että siitä lähtien pikkuhiljaa on tullut vain enemmän ja enemmän porukkaa. Sen 15 vuoden aikana niin sanotaan, että noin 500 plus jousta olen tehnyt elämässäni. Ja niistä nyt on aika moni tehty sitten ties missä ulkona. Ja melkein joka viikonloppu sitä teki yhden ainakin jousen. Ja noin 30-40 jousta oli vuodessa, oli saldo parhaimpina vuosina. Tässä on esimerkki pituusnuolesta. Se on erittäin kevyt ja jäykästä puumateriaalista tehty, jonka ainoa tarkoitus on ampua pitkälle. Tämä ei lävistä mitään, mutta suurimmat laukaukset, mitä tämmöisellä on ammuttu entisaikaan, ovat siinä 400 ja jopa 800 metrin välimaastossa. Että Suomen on pari kuukautta sitten tehty laukaus on 434 metriä, jos muistan oikein. Että Suomessakin on päästy 400 metrin päikkeelle. Teidän toiminnassa on kyse paljon muustakin kuin pelkästään jousiammunnasta. Niin mitä se vaatii ihmisiltä, ketä haluaa tulla mukaan tähän touhuun? Omistautuminen lajille ei ole välttämätön. Intohimo, että pysyy mukana, tarvitaan kyllä. Että jos tulee vain tekemään yhden kepakon meidän kanssamme joku ilta, se onnistuu. Ja ei tarvitse näkee ikinä olla mukana. Tai sitten sieltä tulee se kipinä. Kyseessä on kuitenkin puu. Että jos osaat puuta veistää, niin jousen tekeminen on vain sitten opettelukysymys.